Tuulessa paikallaan pysymisestä on syytä huolestua. Tuulessa huojuminen on aina hyvä asia. Tuulessa paikallaan pysymisestä on syytä huolestua. No mitä sitten jos onkin? Tarviko huolestua? Ei tarvitse. Selvä. En tuu. Joo hei. En tuu. Ja Markku Enval on kirjoittanut seuraavaa. Liikenne niin vilkasta, että lapset on vietävä kouluun autolla. Liikenne niin vilkasta, että lapset on vietävä kouluun autolla. Mennään sillä. Joo.